Yleisö. Ulkona on olemassa myös ulkomaailman Kampin palvelukeskuksen seinien toisella puolella. Siellä taitaa olla penkkarit menossa. Näkikö teistä joku penkkari ajoa? Muutama, ja onko muutama karkki tipulussaan? Oi nuoruutta ja kevättä. Se on niin mukava katsoa aina sitä penkkarin riemua. Tiistaina oli tällä viikolla ystävänpäivä. Mutta täällä Kampissahan on joka päivä ystäväpäivä. Ja niinpä mekin sitten tällaisissa iloisissa ystävyyden tunnelmissa juhlistamme Kampissa jo 10 vuotta toiminutta Tuunarit-ryhmää. Ja tämä on siis heidän tällainen juhlanäytöksensä. Tuunareiden ryhmä käytti alun perin nimitystä Tuunarin tytöt. Mutta sitten ryhmään tuli myös miespuolisia jäseniä ja nimi muutettiin enemmän sukupuolineutraalimmaksi Tuunarit nimeksi. Ryhmän priimusmoottorina on kaikki nämä vuodet toiminut Sirkka-Liisa. Ja tänään hänen lisäkseen näytöksessä esiintyvät Eeva, Ritva, Maire, Rita, Sisko, Maikki, Kaarina, Eila, Markku ja Augusti. Tämä näytöksemme koostuu 4 kierroksesta ja niiden aikana tulette näkemään yhteensä noin 40 eri asua. Kunnon showssa on tietenkin aina paikkansa musiikille ja meille sitä tänään tarjoilee säkenöivä solisti Shirley Sparks. Ja siellä flyykelin ääressä sulosäveliä soittelee Riku Siivonen. Ja tässä tilaisuudessa meillä on 2 henkilöä, joilla on lupa liikkua ja valokuvata täällä salissa. He liikkuvat vähän siellä sun täällä, eli meillä on kuvaaja ja Radio Suomen toimittaja täällä paikalla. Ja toivotaan sitten teiltä muilta, jotka otatte kuvia, että pysytte mielellään omilla paikoilla. Älkää lähtekö liikkeelle, koska silloin peitämme sitten näkyvyyden muilta. Sovitaanko näin? Ja nyt tässä vaiheessa on erittäin tärkeää myös testata teidän tällaista herkkyyttä. Eli kokeillaanpa minkälainen taputusherkkyys teillä on. Ihan hyvältä. Ja kyllä mä luulen, että kun saadaan tämä näytös loppuun, niin herkkyys on aina vaan niin kuin korkeammalla. Tosiaan ryhmän nimi on Tuunarit, niin sanotusti kovalla teellä, ei duunarit. Ja Tuunarin nimi tulee sanasta tuunaaminen, ja sehän on sitä, kun valmiita esineitä tai tekstiilejä muokataan niin, että vanhasta ja tavallisesta saadaan uutta ja yksilöllistä. Ja turhille asioille keksitään käyttötarkoitus ja kaiketi se kierrätys, ekologisuus on se tärkein lähtökohta tuunaamisessa. Ensimmäinen kierros mennään sellaisessa karnevaalitunnelmissa. Riku laittaa tuolta taustamusiikin soimaan, eli tunnistatte varmaan sitten kappaleen, kun se kajahtaa. Ja katsotaan minkälaisia Amazonin kukkasia ja viidakon ihania papukaijoja sieltä mahtaa tulla. Huomaatte, että siellä on spiraalia ja siellä on röyhelää näillä malleilla päällään.
Thank you.